Niin. What up, osmonautti? Ui. Hei! Moresta, se on osmonautti tässä näin uuden videon parissa. Ja tämän päivän videon aihe, että mä oon tuolla JVGn keikalla messissä ja mä tuun kuvaa siellä tämmösen My Day Behind the Scenes videon. Elikkä tässä video tulee olla kaikenlaista hengailua JVGn jätkien kanssa ennen keikkaa. Sit on keikan jälkeen, sit on niitä keikasta matskua ja kaiken näköistä. Ja noipä siinä, mä lähden tuonne keikapaikalle ajamaan tässä mun autossa. Ja tästä tämmönen pieni timelapse. Tänne näin saavuttu. Kattokaa, ketä täällä on mestoilla. Nyt viimein päässyt tänne. Toitte äsken siellä Paulikin kuvauksissa. Kertokaa vähän, mitä te duunista siellä. Vain ihan keskiaikaista miekkailua. Mikä sen nimi oli? Joku Buhur. Buhuri. Tarkennetaan taas tuolla. Oi. Tää näyttää kyllä rankalta. Kertokaa sillä lailla, niinku, mitä käytännössä teette. Jotain miekkailitte. Oi. Menettiin tommoset harniskat niskaan jo. Sit siinä oli joku paikallinen päällikkö. Harniska pää, se ei saanut lyödä takaisin. Sitten sai minuutin mätkiin niin täysin kuin jakso. Sitten kuka sai enemmän osumia, niin voitti. Oli rankkaa touhua. Pystyttekö spoilaa, että kumpi voitti? Meitsi. Me ollaan nyt täällä äijän backerillä. Pitäisikö ottaa semmonen pieni backeri checki, että millainen mesta tää on ja mitä teidän rideriin kuuluu ja sen sellaista. Tehdään. Miksei? No niin, what up, osmonautti? Pitää kaikki hyvin. Tervetuloa JVG Backerille. Kyllä, kiitos. Let's do it. Riistasauna. Kyllä. Tossakin lukee. Yleensä joo, rideri kuuluu, pitää päästä bastuun. Mene vaan. Mennään tsekkaa täältä. Oi. On hyvän näköinen sauna. Ei oikein näy mitään kameraa, mutta on kyllä iso. Tänne mahtuu kymmeniä tyyppejä, 15. Joo. Kyllä, tää on iso mesta. Yleensä ollaan jossain autotallista tai rappukäytävässä. Tässä voi tietysti sit nojalla keikan jälkeen, kun on loppu, niin tohon sauneriin. Mikä tää on? No tää on joku... Tää mennään uimaan sitten. Ai, tää on ihan uimahallas. Joo, mutta tää... Poreisiin. Daamien vuoro nyt tällä hetkellä. Niin. Näköjään. Ei voi mennä sinne. Ei mitään. Käydä tsekkaa myöhemmin, jos päästäis. Tässä on tää pukkarimeininki ja tällainen näin. Täällä on hyvät tilukset. Antoni on kiva tulla. Tää on. Kondiksessa. Tässä on tämmönen niinku tää puinen tämmönen meininki. Vähän semmonen, mä oikein tiedä mikä on semmonen hyvä sana, mutta semmonen vanha meininki. Klabeja joo, laitettais muuten puita uuniin, te tiedätte. Kyllä tiedätte. Ei näy puita, ne on kaikki tuhottu. Mitä muuta, pari homia aina messissä. Joo. Ketä täällä on messissä? Hamptonin isäntä ja stadibosseja. Mitäs täältä löytyy? No, käy novelleen. Kaikki essentials. Vähän leipää, jotain rahkaa tolle meidän BJ-faijalle. Se on nyt tällä hetkellä salilla. Mutta rahkat pitää poistaa, ne on ihan naurettavia. Ai miltä vaan, kuin? No, kuka syö jotain rahkaa ihan oikeesti? Joku Bull Mentula. Niin, no tyyliin. Niin, Bull Mentulalle terkkui. Bull Mentulahan oli levyllä messissä. Kyllä. Kiitos siitä, ilman lupaa. Vähän jännitti. Korona on tärkeetä. Kyllä se on ihan fresh. Mä ite kyllä enemmän näitä lonkeroäjiä. Mutta tänään just kuten näitte tästä videosta, mä olin tuolla autolla messissä. Mä voin... Joo, ei tänään. Tänään on itse asiassa muuten vuoden harmain päivä. Ai, sä voit ottaa varmaan pari. Vai joo. Pystyt saa yhden saa ottaa. Voin mä yhden ottaa. Kuitenkin siinä on niin monta tuntia, että mä menen himaan. Että kyllä siinä se niinku, mikä se on, vaihtuu kehosta. Paulikin kahviin. Kyllä. Onko tää sitä teidän omaa nyt? Tää on sitä JVG tummapahtoa. Tummapahto talossa. Pitääpä testaa kohta. Mä en oo ite oikein kahviäijä. Mä en sitä ite äijä menee ihan pärinöihin. Niin kyllä. Mä annan vetää jotain omaa settiä pian. Ei kai muuta. Sit yksi tärkeä osa meidän rideri. Ei meillä oo mitään muuta spessua ei oikeestaan rideris kuin futispallo. Näytä vähän jotain pomputustrikkiä. Ui. Hei! Ykösellä! Ui saa! Nyt päähän melkein. Tää tulee melkein päähän. Et sä messissä, Osmo! Ei vittu, mä osaa tätä ollenkaan. Niinku nyt mä sanon suoraan. Venä, kato. Ootas. Koitetaan näin. Oi. Venä sinne. Äijä on kiekkomiehi. Mä oon sählyäijä. Mä oon pelannut sählyä monta vuotta. Venä nyt. Se lähtee. Ei, kyllä sun pitää kaksi saada. Mikä on kuvataan. Ei noin lateille ei lähevy.
Mä en saa edes ylös tätä palloa. Ei herra jumala. Missä sä oot syntynyt? Ai, siinä oli kaksi. On hyvä. No siitä niin. Kumpi voittaa tänään keilaukset? Jare on parempi keilaa meistä. Me ollaan vaikka paljon rundilla keilailleen, kun tässä Jare tappaa aikaa paljon. Mutta Jare vetää tommosen... Kunnon pompun. Ja se löytyy. Ai, ei tainnut kaatu mikään. Sana. On hyvä! Kato! Hyvä osmonautti! Ehkä 7 kautta jotain. En mä tiedä. Sieltä. Ai, ei tarvi mennä mitään. Puree kierre vähän liikaa. Tarvitsis vähän öljyä tohon latuun. Hamuja perkele. Ai. Okei. Se on se kierre kaataa tuolta. Häjä saa äsken kaadon. Pistä nyt uusi. Mä yritän. Kato. Ai. Hieno jengi vaan oli. Nyt on hyvä. On hyvä. Ja kaikki. Pompata sitä uudestaan mun päähän. Tää jää potkas mä äsken päähän tulla pallolla. Vedä se uusiksi. Kohta tulee ambulanssi hakemaan, mutta tää vittyy tolla menolla. Call an ambulance. Hei, kiitos vielä tuota Tavastian Armigeri kompanialle. Joo, Jeesus. Ei tänne väliin promoni. Vähän pieni blurri tähän sit. Kekkonen oli lyössä. Kyllä sä tiedät. Kruunu tikittää ranteessa. Joku päivä mullakin on tämmönen. Paljon tämmönen maksaa, hei? Kytät kyselee. Hyvä, huhku. Tuohan tuntuukin sieltä. Se on vanhempi kuin sinä tuo kello. Ai on? Mitä vanha tää on? Se on ehkä joku 90. 90? Okei. Eikä tää on joku 10. Tää on joku 10 vuotta vanhempi kuin mä, tää kello. Ja 10 kertaa kalliimpi kuin sä. No niin, kiesi tullaan. Lähetään keikalle päin. Hei muuten, äijä. Jos tulisin kysyä yhden kysymyksen. Mitä teillä on niinku semmosia rutiineja, mitä te duunaatte ennen keikkoa? Siellä takapenkiltä saa vastaan kanssa. Ei näy kyllä oikein. Yksi. Vähän futista tuossa noin, otetaan kohta. Pelataan aina vähän jalkapalloa ryhmässä ja riidellään siinä just ennen kuin ollaan menossa keikalle. Kun savet siinä. Sitten tietty juodaan ehkä yksi kalja siinä niin aina, että tulee vähän lämpimämpi fiilis. Mä en ite voinu. Vähän harmittaa, kun autolla on liikenteessä. Joo, mutta sä oot fiksu nuori, tietsä. Kyllä. Me ollaan tämmösiä kasarin lapsia, jotka tietsä, ilosta ja surusta vaan aina Juo. Tänään on vuoden harmain päivä vielä. Niin mä saan kuulla. Mikä juttu tää on? No siis sama kuin Halloween on nykyään haipissa, niin jengi keksii kaiken maailman, tiiätsä... Tästä se taas... Niinku, tommosia päiviä, että ois syytä taas niinku bailaa ja pitää yhdessä hauskaa, mikä on tietysti hienoa. Kaikkia turhia kissaristeja. Niin. Kyllähän niistä tulee tämmösiä synkkinä aikoina, että mennään yhdessä pitää hauskaa, niin nämä on hyviä juttuja. Että jengi tarvii yksin möllöttää himassa ja tapella rouvan kanssa. Osmo! Vittu mä juu! Pelaa! Mä olin vähän kameran maailmoissa. Tarkko mennä,
Tsekataan, onks tää ees Swish. Real Hooper. Vai mikä näet on? Baller. Okei, mä kuvaan. Ai jai jai jai. Ei vieläkään. No niin, nyt tulee mulle. Vai jalalla se sitten. Noni. Niin toi kädellä ei lähde. Kuoppas tää kun mä vedän. Noni. Siitä niin. Swish swish. Tossa oli ihan näin. Ei. Ei se. Ei se on helppo hei. Se tossa on tossa. Let's go. Yes, se oli swish. Ykkösellä. Ja sit tosta toi vielä ihan smash dunk. Ai. Oi. Noni sun vuoro heittää pikku koris. Me ollaan heitetty täällä vähän koreja. Hey! White man can't jump. No way. Hey! Ja LeBron James. No niin, no niin, no niin, no niin. Sit lähtee. Ja sieltä kato, kato. Sieltä sukkana. Let's go! Kosmonautti! Joo joo, keikka ohi. Joo joo, what's up? Mites keikka meni? Fiiliksi vähän keikosta. Pitkä viikko takana. Tässä on hyvät kaiut. Ilo lopettaa tämmöseen hyvään, niinku, hyvä soundiseen saliin ja jengi oli ihan messissä. Kyllä, todellakin. Mitäs siellä? Oh, ei oikein kyllä näy mitään, mutta saaks sä saa niin. En näe valoa kohti. Kyllä. Oli huippu meininki. Hämppöli antoi rakkautta. Kyllä. Kyllä. En mä tiedä. Kiva tulla ottamaan tänne sun kylään, tiedätkö, kun nää osaa bailaa. Se pitää aina, tiedä mitä aina tsekkaa aina, kun tuota tänne. En mä tiedä, ne kattoo äijää, mutta ei. Ei kun loistava meininki, hieno viikko ollut, pitkä viikko. Ja kyllä. Nyt mennään takas Helsinkiin huilaamaan. Ja ensi viikolla on 5 keikkaa, se tärin easy. Kyllä. Ei mitä, painetaan hommi. Kiva kun äijä oli tsekkaa. Kyllä, kiitos, että sanalla messi. Todellakin. Mitäs sulla on täällä? Mä oon laihiksel tässä vaiheessa rundi. Ei laiteta jotenkin pyöriä äsken. Onko se helpompi saada silleen tonne? Joo, jos sen haluu siihen niinku... Niin se niin just tollain, niin sitten sen pyörittää. Paremmin. Joo, joo, just niin, just niin. Mut pidä toi niinku normaali, tai silleen, no just, yes. Ja kamera ei taaskaan käynyt. Kyllä kävi, kyllä kävi. Varmasti näkyy. Sieltä. Kato! Vielä joku, vielä joku. Yes! Ui, jai jai jai, niin lähellä. Tässä nimiä. Tossa on meidän tour manager tälle viikonlopulle. What up? Pirssi Valmiin. Joona Breezer Teittinen. Ai! Hoitanut hommat helvetin hyvin tänä viikonloppu. Kiitos Joona viikonlopusta. Tietenkin. Mä G, älä duunaa mitään paskaa, niin ei tuu paskaa. Amen, brother. Pitäisikö Jare aloittaa oma YouTube-kanava? Pistäkää kommenttia. Ai, niin Janne. Jare Vlogs. Moi, ei todellakaan. Kyllä toi vähän paremmin pysyy kuin se bolu jalas. Ei herra, ei kyllä mun oikeesti. Vittu, Oskari, sun pitää rupea reenaa fusseja, et sä voit tulla pyörin noin jalan. Oi. Sieltä. Kiitos, jos pääsit taas tätä videota. Mä oon nyt taas jossain paikallisen S-Marketin pihassa, koska tässä on hyvät valot. Ja tota, unohin kuvaa tuossa äsken jätkien kanssa. Tän outrun tähän videoon. Eli kiitos, jos pääsit taas tätä videota. Muista tykkää videosta ja kommentoi alas, mikä tässä videossa hauskin kohta. Oli siisti olla äijien messissä kuvaamassa nämä videota. Oli siisti tutustua vähän paremmin. Me ollaan hirveän montaa kertaa nähty aiemmin. Kommentoi alas, jos mun pitäisi tehdä lisää JVG:n kanssa videoita. Mä haluaisin todellakin. Ja eipä siinä mitään. Näkyy joskus. Ja muista tilaa myös mun kanava. Moro moro.